Niin, paluumuuttaja Tero Määttälä. Takaisin Botniaan, millä mieli? Ihan mukavin mielellä, että just Botnia pelasi viime kauden hyvän kauden. Kiva tulla takaisin nyt. Mikä sai miehen palaamaan? Kasvatti seuraa. No, ehkä se kun taas Botnia pelannut hyvän kauden ja kiva tulla takaisin Helsinkiin. Ja siis just nuo työasiat, kun sai vielä kuntoon. Sulla on aika hyvin jo kokemusta kertynyt tuolta muualta Suomesta ja kauden verran Ruotsista, niin mitä on sieltä niinku tarttunut matkaa? No, aika paljon on tarttunut, että kokemusta tietää, että minkälaisia nämä pelit on ja kovinkin pelejä päässyt pelaamaan. Kyllä tos nyt varmaan kokemusta just tarttunut. Mitä siitä pystyy tuomaan nuoreen joukkueeseen, on niin kuin mentorina? Ehkä pystyy vähän noissa tiukoissa peleissä auttamaan, että kyllä nämä pojat osaavat nämä normaalit pelit varmaan hyvin pelaa ja ei siinä mitään, mutta sitten kun mennään noihin isompiin peleihin, niin niitä pystyy sitten. Millaiset sulla on tavoitteet ensi kaudella? Aika meillä aika lailla tavoite on. Aika pitkälle mennään, että mitalli vähintään pitäisi saada. Onko vanhana bändyliiton maalikoukkuna niin henkilökohtaisia tavoitteita? No, ei sen erityisempi. Voihan. Toivottavasti nyt tulisi paljon maalle. Et saa nähdä, että nyt on vähän lyöntikin tuossa kesän lähtenyt, jos muutama lyönti maalikin tulisi. Mites, ootko sä ehtinyt treenaamaan vielä joukkojen kanssa vai onko mennyt vielä omatoimisesti? Joo, kesäkuu oli tää treenaamassa ja sitten oli omatoimisesti tuo heinäkuun tähän asti, niin tuolla Lappeenrannassa treenattu. Mites Botnia on nuortunut ja uudistunut tässä viime vuosien aikana, niin onko kuinka paljon vanhoja niin kun tuttuja pelimiehiä vielä joukkueessa? No, jonkun verran on. Kuiva Mika ja sitten Huovilaan Vilppu ainakin noit, kenen kanssa ollaan pitkään pelattu junnuista asti. Ja muuta aika paljon uusia kyllä tässä joukkueessa. Ei mitään muuta kuin tsemppiä kautta ja kiitos. Kiitoksia.